sori. Konnevetinen kuljettaja, sijoitus on toinen ja nyt... Hieman tippuu vitospaikalle saakka, kun Tenhonen ottaa siitä sen nelospaikan. Ottaako saman tien kolmospaikan? Ei ota, vaan pyörähtää uudestaan osuu. Ja sen jälkeen on nippu kasassa, mutta tulee hieman myrppiä, myrppänokkaisia. Vai Arjus Yveli, tämä kaksikko, varsin vakuuttavan näköistä menoa. Annus on... Kun lähdetään sitten tuonne keskilenkuran puolelle ja nyt ollaan sitten tarkassa paikassa. Siinä on sitten vielä yksi kappale kuljettaja, fiksusti antaa sitä tilaa ja jonkunhan ei sitä ulkoa. Kyllä Kirsilän heiniä on, veikkaisin näin, ei voi enää ryssiä ja kai rajalla tulee. Kärjessä satakuntalaiskuljettaja, kotipaikka on Pori, insinööri, otan osaa, ikää 35 vuotta, jukkisvuosia, jukkista harrastettu 17 vuotta. Loikkia heittelee siinä jossain päivänä, voi jotain olla tuolla vauhtaa. Ei nimittäin missään nimessä paljastaa.